Linnut. Mikä on lintu? Maailmassa on lintuja yli 9000 lajia. Niiden elinympäristöt vaihtelevat napaseudulta kuumille aavikoille. Linnut ovat tasalämpöisiä ja lepakoiden ohella ainoita lentäviä selkärankaisia. Lintujen tyypillisiä piirteitä ovat hampaaton nokka ja höyhenpuku, ja ne kaikki munivat munia. Lintujen lentokyky perustuu niiden siiviksi kehittyneisiin eturaajoihin ja kevyen ruumiin rakenteeseen. Kun lintu lyö siivillään, se iskee alaspäin ilmaa vasten. Tämä nostaa lintua ylöspäin. Siiven kärkien taaksepäin suuntautuva työntöliike vie lintua eteenpäin ilmassa. Lintu voi pysyä paikallaan ilmassa siipien räpyttämättä, koska ilmavirta synnyttää siiven ylä- ja alapinnan väliin paineeron. Sen aiheuttamaa voimaa kutsutaan nosteeksi. Harlekiini peippo pystyy vetämään ilmaa keuhkoihinsa nopeasti ja tehokkaasti, jolloin se voi lentää kovaa vauhtia hyvinkin korkealla, missä ilman happipitoisuus on pieni. Linnun sydän sykkii huomattavasti nopeammin kuin nisäkkään sydän. Kolibrin sydän voi lyödä lennossa jopa 1000 kertaa minuutissa. Monet linnut varastoivat ravintoa kupuunsa. Sieltä ruoka siirtyy vatsaan, missä hapot ja ruoansulatusentsyymit aloittavat työnsä. Täältä ruoka etenee lihasmahaan, jossa se hienontuu. Monet siemensyöjälinnut nielevät pieniä kiviä, jotka helpottavat ruoan pilkkoutumista lihasmahassa. Soidin. Pesät. Munat. Muutto. Lumihanhet muuttavat Pohjois-Amerikan tundralle keväällä, lumen alkaessa sulaa. Munansa ne munivat kesäkuussa. Syyskuun alussa nuoret linnut saavuttavat lentokykynsä. Hanhet kerääntyvät suuriin parviin ja muuttavat perinteisiä lentoreittejä pitkin etelään, tutuille talvehtimisseuduilleen. Lumihanhet viettävät talvensa 3500 kilometrin päässä pesimäseudultaan, pääasiassa kolmella alueella, jotka sijaitsevat Yhdysvaltojen eteläosissa ja Meksikossa. Keväällä ne lähtevät jälleen tundralle. Haikarat ja kurjet. Haikarat ja kurjet kuuluvat eri heimoihin, vaikka ne muistuttavatkin toisiaan ulkoisesti. Useimmat niistä ovat pitkäkaulaisia ja pitkänokkaisia, ja ne seisovat pystyssä asennossa pitkillä jaloillaan. Kurjet etsivät nokallaan ravintoa maasta, kun taas haikarat pyytävät saalista pääasiassa vedestä. Kun hitakurjet haluavat etsiä puolison tai tehdä vaikutuksen kumppaniinsa, ne esittävät mutkikkaan soidintanssin. Kurkitanssi vahvistaa parin yhteenkuuluvuutta. Kurjet hyppivät ilmaan, huitovat siivillään ja kumartelevat päällään. Kun yksi kurki aloittaa tanssin, naapurit yhtyvät usein tanssimenoihin. Nokat. Pesiminen. Esimerkki lajeja. Lumihaikara. Amerikan harma. Marabu. Liejukana. Flamingo. Sorsat, hanhet ja joutsenet. Näille vedessä viihtyville linnuille yhteisiä piirteitä ovat päältä litistynyt vesieläinten ja kasvien poimimiseen soveltuva nokka sekä vedessä melomiseen sopeutuneet lyhyet räpyläjalat. Monet sorsat, hanhet ja joutsenet ovat myös hyviä ja kestäviä lentäjiä. Ne kuuluvat sorsien heimoon ja ovat parvilintuja pesimäajan ulkopuolella. Höyhenpeite. Ruokaileminen. Esimerkki lajeja. Lumihanhi. Pikkujoutsen. Haahka. Morsiosorsa.
Papukaijat. Useimmat papukaijat ovat korean värisiä. Niillä kaikilla on koukkunokka sekä kaksi eteenpäin ja kaksi taaksepäin kaartuvaa varvasta, jotka takaavat lujan otteen oksasta. Papukaijat olelevat yleensä isoina parvina. Näistä pitkäikäisistä linnuista jotkut elävät yli 50-vuotiaiksi. Ruokaileminen. Esimerkki lajeja. Puna-ara. Keltahuppu Amazoni. Australian epolettikaija. Ruusukakadu. Undulaatti. Käet. Useimmat käet pesivät trooppisen ja lauhkean vyöhykkeen metsissä. Noin 2/3 käkilajeista rakentaa itse pesensä ja hoitaa poikasensa. Muut käet ovat pesäloisia, jotka munivat munansa toisten lintujen pesiin ja antavat kasvatusvanhempien huolehtia jälkeläisistään. Usein naaraat erikoistuvat pesimään vain tiettyjen isäntälajien pesiin. Loiskäet. Esimerkki lajeja. Kalifornian maakäki. Hoatsin. Päiväpetolinnut. Nämä päiväsaikaan saalistavat linnut iskevät saaliiseen pitkillä käyrillä kynsillään ja paloittelevat sen vahvalla koukkunokallaan. Niiden näkö on erittäin tarkka, joten ne havaitsevat uhrinsa jo pitkän matkan päästä. Päiväpetolintujen ryhmään kuuluvat muun muassa korppikotkat, kotkat ja haukat. Merikotka lentää korkealla veden yllä saaliskalaa täyten. Kun se näkee saaliin, se liitää vinosti alaspäin ja nappaa kalan vahvoihin kynsiinsä. Kotka ei voi syödä saalistaan lennossa. Se kuljettaa kalan pesälleen tai syöntipaikalle. Siivet. Ilmavirtauksia hyväksi käyttäen kalkkunan kondori pystyy liitämään pitkiä matkoja siipiä liikuttamatta. Näin se säästää energiaa. Tuulihaukalta kuluu paljon energiaa, kun se yrittää pysytellä paikoillaan ilmassa saalista tähystäessään. Tästä syystä se tarvitsee kevyen vastatuulen helpottamaan lekuttelua saalin yläpuolella. Kynnet ja nokat. Esimerkki lajeja. Sääksi. Sihteeri. Tunturihaukka. Kalkkunan kondori. Korvakorppikotka. Varpushaukka. Maakotka. Varpuslinnut. Linnut pitävät yhteyttä toisiinsa erilaisin äänin, mutta vain varpuslinnuille on tyypillistä taidokas laulu ja monipuolinen äänivarasto. Laululla ne ilmoittavat pesimäpiiristä ja houkuttelevat naaraita. Tarttumajalka, jossa on 3 varvasta eteenpäin ja 1 taaksepäin, on myös lahkolle ominainen piirre. Pääskyt. Nokat. Esimerkki lajeja. Korppi. Vuorisinikka. Etelän satakieli. Sinitiainen.
Loisnokkeli. Kyläkutoja. Lentokyvyttömät linnut. Monet lintulajit ovat miljoonien vuosien varrella menettäneet lentokykynsä. Jotkut niistä ovat pieniä eristäytyneillä saarilla eläviä lintuja, joilla ei ole ollut luonnollisia vihollisia. Toiset, kuten avomaisemissa elävät strutsit, emut ja nandut, ovat suuria. Ne pakenevat vihollisia juoksemalla lujaa vahvoilla jaloillaan. Pingviinit käyttävät surkastuneita siiventynkiään uimaräpylöinä. Lisääntyminen. Esimerkkilajeja. Ruskokiivi. Strutsi. Emu. Keisaripingviini. Pöllöt. Olennaisin ero päiväpetolintujen ja pöllöjen välillä on se, että pöllöt ovat pääasiassa yöeläimiä. Niiden silmät ovat herkät ja kuulo tarkka, joten ne pystyvät nopeasti paikallistamaan saaliin yön hämäryydessä. Pöllöjä tavataan kaikilla mantereilla, etelämannerta lukuun ottamatta. Saalistus. Oksennuspallot. Esimerkkilajeja. Tornipöllö. Lehtopöllö. Lehtopöllö on hyvä lentäjä ja sen näkö ja kuulo ovat erinomaiset. Sillä on terävä koukkunokka ja suuret eteenpäin osoittavat silmät, jotka ovat liikkumattomina silmäkuopissaan. Nähdäkseen sivuille pöllön on liikutettava päätään, jonka se voi kääntää pitkälle taaksepäin. Siivet ovat lyhyehköt ja leveät, joten linnun on helppo lennellä puiden oksien välissä. Siiven etureunan höyhennys vaimentaa siipiin osuvan ilmavirran, joten lento on täysin äänetöntä. Tunturipöllö. Kaktuspöllö. Huuhkaja. Kolibrit. Nämä pienet jalokivien tavoin kimaltelevat linnut kykenevät räpöttelemään ilmassa kauan aikaa paikallaan samalla, kun ne syövät pitkällä kielellään mettä kukista. Hurisevaa ääntä pitävät siivet lyövät jopa 90 kertaa sekunnissa. Kolibri imee kukista mettä räpötellen paikallaan ilmassa useita sekunteja kerrallaan. Pystyäkseen tähän kolibri joutuu lyömään siivillään niin nopeasti, 50-70 kertaa sekunnissa, että sen siiven lyöntejä tuskin huomaa. Ruokaileva lintu pysyy paikallaan ilmassa kuin liimattuna ja siirtyy sitten äkkinäisesti kiepsahtaen uuteen kukkaan. Nokat. Esimerkkilajeja. Peitsikolibri. Rubiinikurkkukolibri. Kanalinnut ja kyyhkyt. Kanalinnut ovat vahvajalkaisia ja tanakoita. Niiden pesä sijaitsee yleensä maassa. Poikaset seuraavat emoa pian kuoriutumisensa jälkeen. Kanalinnut ovat paikkalintuja, joten ne lentävät vain lyhyitä matkoja. Kyyhkyt puolestaan lentävät lujaa ja pitkiä matkoja. Ne ovatkin enimmäkseen muuttolintuja. Niillä on pieni pää ja virtaviivainen ruumis. Emojen on ruokittava pesässä pysytteleviä poikasia, kunnes ne itsenäistyvät. Vaihtuvat värit. Esimerkki lajeja. Sepelkyyhky. Kiiruna.
tikat ja tukaanit. Nämä kaksi linturyhmää näyttävät kovin erilaisilta, mutta ne ovat läheistä sukua toisilleen. Molempien heimojen linnuilla on kaksi varvasta eteen ja taaksepäin. Lentäessään ne vuoroin räpyttävät ja vuoroin liitävät, joten lentorata on aaltomainen. Ruokaileminen. Esimerkki lajeja. Kaktusraitatikka. Rikkitukaani. Vihertikka. Terhotikka. Veden äären linnut. Tämä epäyhtenäinen ryhmä veden äärellä viihtyviä lintuja muodostuu lajeista, joista useimmat pyydystävät melko pitkällä, kapealla nokallaan kalaa sekä selkärangattomia merestä, rannoilta ja sisävesistä. Osa lajeista asustaa sisämaan vesistöjen varrella ja monet pesivät yhdyskuntina. Pohjoiset lajit matkaavat talveksi lämpimien seutujen rannikoille. Pesimäyhdyskunnat. Ruokaileminen. Esimerkki lajeja. Tylli. Lapin tiira. Merimetso. Sepelkalastaja. Amerikan jääkuikka. Isonauraja. Lunni. Suula. Mikä on lintu?